Kiitos kutsusta. Mä oon Sari Koski ja projektipäällikkönä Diabetesliitossa. Ja mä oon pyydetty kommenttipuheenvuoro tästä aiheesta, että kehityksen suunta ja seuranta uuden strategian valossa. Kansalainen, pystyn itse. Ja tuossa aikaisemmin Hannele näyttikin nämä tavoitteet, että mitä tässä strategiassa on. No ensinnäkin kansalainen ei ole millään tavalla mikään homogeeninen määritelmä. Meitä kansalaisia on ihan tasan niin monta kuin meitä on ja kaikki ollaan hyvin erilaisia. Mutta yleisesti voi sanoa, että kansalaisilla keskimäärin he ovat varsin terveystietoisia, tai me kansalaiset olemme varsin terveystietoisia tällä hetkellä. Mutta tässä on nähtävissä valtavan isoa polarisoitumista, eriarvoistumista. Toiset on entistä kiinnostuneempia ja toisia ei kiinnosta oikeastaan juurikaan. Mutta kansalaiset kyllä pohjimmiltaan pääosin haluaa tehdä omaan terveytensä liittyviä valintoja ja tunnistaa riskiä. Ja tietysti terveydenhuolto haluaa tunnistaa riskiryhmiä ja seurata ihmisten elintapoja. Ihmiset yhä suuremmassa määrin haluaa itse seurata myös omia elintapojaan. Kyllä suurimmat joululahjat, toiveet ja mitä julkisuudessa kerrottiin joululahjat, oli taas erilaisia terveyden seurantamittareita. Toivottavasti ne menee myös käyttöön. Mutta kyllä tämä digitalisaation tavoite on tuoda hoito ja ohjaus lähemmäs ihmistä, lähemmäs kansalaista. No me ollaan jo monessa esityksessä kuultu, että mitä kaikkea kansalaisilla nyt jo on käytössä. Mutta me ollaan myös kuultu näistä rajoitteista. Eli toki niitä nettisivuja on lähes kaikilla organisaatioilla, mutta onko ne nettisivuilla olevat tiedot ajantasaisia? Löytyykö sieltä oikeasti ne ihmisten yhteystiedot, että keneen voi ottaa yhteyttä ja mistä niitä palveluja saa? Sähköinen ajanvarausmahdollisuus alkaa olemaan jo aika isolla osalla terveydenhuollon yksiköistä, mutta ei vielä sosiaalitoimessa. Ja etenkin jos mennään siihen kansalaisen sähköisten osallistumisen mahdollistaviin järjestelmiin, niin ollaan vielä heikommilla. Sähköinen asiakaspalaute alkaa olemaan jo noin puolella tai yli puolella yksiköistä, mutta miten sen palautteen käsittely ja vaikuttaako se toimintaan? No, mitä kansalaiset oikeasti haluaa? Tässä nyt ollaan vähän semmoisilla vaarallisilla vesillä. Mä oon vain yksi kansalainen, joka tietysti saa palautetta monilta muilta kansalaisilta. Mutta kyllä kansalaiset haluaa luotettavaa tietoa. Haluaa luotettavaa tietoa omasta terveydestä ja yleistä terveystietoa. Kansalainen haluaa hoitoon jatkuvuutta ja tulla kuulluksi. Kun sä menet sinne terveydenhuoltoon, on se asiointi sähköistä tai läsnä olevaa, niin kyllä se aika kovin turhauttaa, että sä joudut ihan jo alusta lähtien joka kerta kertoon sairaushistorian ja aina siellä on eri ihminen, joka haluaa, että no milloin sulle tuli se diagnoosi ja mitä sitten tapahtui ja mitä hoitoa tällä hetkellä on. Että kyllä sitä tiedonkulun joustavuutta tarvitaan terveydenhuollon ja sosiaalitoimen välillä ja sisällä ihan rutkasti enemmän edelleen. Kyllä mä ainakin kansalaisena haluan yksilöllisyyttä, sähköisten palvelujen segmentointia. Kyllä mä haluan päästä juuri niihin palveluihin, joihin mulla on tarvetta päästä. Ja mä haluan useimmiten päästä niihin palveluihin myös virka-ajan ulkopuolella. Useimmat palvelut on käytettävissä kyllä virka-ajan ulkopuolella. Saattaa olla, että niiden käyttötuki loppuu 8 illalla. Että jos et sä muista just varttiavalle 8 singahtaa sinne palveluihin, niin peli on menetetty seuraavaan aamuun 8 asti. Kansalaiset haluaa myös asioinnin sujuvuutta. Sekä siellä läsnäolopalveluissa että sähköisissä. Pitäisi toimia erilaisilla päätelaitteilla. Ne toimii läppärillä, tietokoneella, mutta toimiiko ne mobiilissa? Toimiiko ne kännykällä, eri merkkisillä kännyköillä, missä on erilaisia käyttöjärjestelmiä? Tietysti mä pidän kansalaisena hirveän suuressa arvossa sitä, että se asiointi on myös turvallista. Että se lisää potilasturvallisuutta ja se lisää myös sitä, että mun tiedot pysyy salassa. Että niitä ei vuoda minnekään, vaikka mä käyttäisin sähköisiä järjestelmiä. Ja sitten kun näistä kaikesta on päästy, niin ne pitäisi vielä olla helppokäyttöisiä, esteettömiä. Että sinne pääsee oikeasti ja tajuaa, mitä siellä pitää tehdä. Yritin saada selville esimerkiksi Kanta-sivuston puolesta asiointipalvelua. Ja kyllä se sähköinen asiointi siellä tarkoittaa sitä, että sun pitää mennä Kelan toimistoon tai jonnekin muualle, että sä saat sieltä lomakkeen, jonka sä voit täyttää ja palauttaa jonnekin. No mitä tässä on sitten kehittämistarpeita? Ne tavoitteet oli näitä, että asioi sähköisesti ja tuottaa tietoja omaan ja ammattilaisten käyttöön. No
Ne sähköisten palvelut pitäisi ensin olla saatavissa. Kyllä niitä palvelujen saatavuutta edelleen pitää kehittää. Pitää kehittää sekä sähköisiä palveluita että henkilökohtaisia vastaanottoja. Nämä ei ole mitenkään toisiaan poissulkevia asioita. Pitää kehittää edelleen omien tietojen tallennusmahdollisuutta. Erilaisia terveystaltioratkaisuja on paljon olemassa ja tulossa, mutta se myös haastaa sitä, että niitä on monenlaisia erilaisia. Palveluja täällä yhdessä esityksessä, mun mielestä jotenkin kauhean kivasti sanottiin, että palveluja on kehitetty, niitä on kehitetty hyvin organisaatiolähtöisesti. Ei ollenkaan asiakaslähtöisesti, ja tässä ei tarkoiteta sitä, että kun päästään palveluun, niin asiakas lähtee, vaan kyllä se pitäisi tukea sitä omaa pärjäämistä ja omaa hoitoa, omaa osaamista. Tietysti erityishaasteena, niin kuin tässä kuultiin, niin on sosiaalihuollon palvelujen kehittäminen. Mutta sitten sellainen, mitä pitää tässä erityisen tarkasti miettiä, on se, että kun kehitetään erilaisia sähköisiä asiointimahdollisuuksia ja digitaalisia palveluita, niin kasvattaako vai vähentääkö se eriarvoisuutta? Meillä on olemassa jo terveydenhuoltojärjestelmä, joka pyrkii mahdollisimman hyvään, mutta joka, kyllä sanoisin aika rohkeasti, että edelleen tukee terveyserojen kasvua. Et ne, joilla asiat menee hyvin, niillä on paljon valinnanmahdollisuuksia, niillä, joilla menee huonosti, niin valinnanmahdollisuuksia on hyvin vähän. Sama koskee myös tätä sähköistä asiointia. Ja tietysti se, että kansalaiset ikääntyy, että onko ne oikeasti helppokäyttöisiä. No sitten tässä oli jo, Hannele puhui tästä, että mistä tunnistetaan luotettava tieto ja erityisesti miten sinne pääsee käsiksi. Ne on useasti jonkun rekisteröitymisen, salasanojen tai kirjautumisen takana. Kuinka moni kansalainen jaksaa lähteä etsimään sitä sieltä. Kuka sitä luotettavaa yllätietoa pitää ja kuka tuottaa näitä erilaisia valinnanvapauteen liittyviä tietoja. Ja sitten tietysti se, että nämä erilaiset testit, mitä netissä on olemassa, niin ne yhdistyy siihen luotettavaan tietoon ja antaa oikeasti sieltä neuvoja. Että kyllä tämä, että kansalainen pystyn itse, mun mielestä on otsikkona ihan hirveän hyvä, mutta se, että ihminen pystyy itse, tarkoittaa sitä, että sun pitää pystyä asioimaan sähköisesti, sun pitää pääosin pystyä tunnistautumaan, sä tarvitsee joko verkkopankkitunnukset tai mobiilivarmenteen. Eli sulla pitää olla kännykkä tai verkkopankkitunnukset. Tietysti erityishaasteena on sitten tämmöisten erityistarpeiden huomiointi, että heikkonäköiset tai ne, joilla on afasia, dysfasia, että ymmärtää, mitä siellä pitää tehdä. Ja sitten se käytön tuki pitää olla helposti saatavilla. Ja vielä viimeisenä haluaisin sanoa, että kun tämä puolesta asiointi on tosi tärkeä juttu, kun ihmiset koko ajan vanhenee. Meillä alkaa olemaan tosi taitavia ikääntyneitä nettinörttejä, mutta ei suinkaan kaikki vielä ole kasvanut tässä digimaailmassa. Että kyllä meistä suuri osa saa tai joutuu, miten se nyt ottaakin, niin asioimaan jonkun toisen puolesta. Ja silloin sen helppokäyttöisyys on tosi tärkeää. Kiitos.